Tästä olisi lääkärikili. Oh, lääkemama. Lääke. Oh, lääke. No. Enkä sanoo. Että sun kiutin säläk. Oh, lääke. Oh, lääkärikili. No. Okei. Että sun sen jää se blip, mama. No. Okei. Oh, sua kiut. Ois lääkär. Kerros vikilee. Musta on kutisinkin. Okei, liivikilee asai. Musta on kutisinkin, okei. Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. Down will come baby, cradle and all. Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks,